Joo. Näyttelyn avajaiset on Galleria Suutarissa, Käpylässä. 5.3.2011. Me tulikin nyt vaan 4. Joo. 4, mikä jo tulette sinne Viialaan. Viialaan, kun siellä on puita kaadettu, niin se on semmoinen Joo. Tuonne. Joo. Mennään täällä. Joo, kiitos. Se ei ollut ensimmäinen juttu, minkä mä Leosta tein. Ei ollut, joo. Hän on meidän huomaa. Mitä mä ajattelin, kun mä en Pertti Kannosto, Susanna Autio, Minna Saarala, Leija Kannola ja Lea Viiksnä. Tämä on sinänsä kyllä hyvä paikka, kun ihmiset oppii, että pääsee hyvin busseilla. Niin, ja sitten autolla pääsee eteen. Tämä on kyllä, joo, tämä on ihan. Ja sitten tuossa, koska Käpylässähän ei ole kauppoja enää. Täältä on hävinnyt kaikki, niin toi Alepa on tuossa oikeastaan ainoa. Ja sitten on tuo Pohjolan aukiolla. Ja Musta-Pekka, ei kun mikä Musta-Pekka tietysti, mutta se on sitten taas jo oikeastaan Oulukylässä. Niin, se on jo kauan. Koneella ja hauskaa. Ja tuli. Yli. Viime sunnuntai. Ai, no onneksi olla. Kiitos. Mutta sitähän juhlitaan myöhemmin. Siitä juhlitaan aina myöhemmin. Voi. No niin. Moi. Sitten katsomaan mielenkiinnolla kanssa mukana. Tervetuloa. Kiitos. Mielellään tässä mukana kanssa. Näemme sitten, kun siellä juhlissa. Niin just, joo. Okei, mä perjantaina postiin. Mä olin ihan kauhuissa, niin mä kuulin. Kato, sä hyvin saanut esiin. Niin tää on tää postin tämä Sinne. Joo, näin. tämmönen. Niitä mulla otti valokilla. Joo. Joo, eikö se ole kaikki todella? ja sitten värit. Ja muodottaa. Niin hän sanoi, että ei ole kukaan muu saanut vielä. Joo, no kyllä sitten. Mun mielestä tuli meille kanssa. Tää on 12 vuotta, että pitää ihan tulla meillä on Galleria täällä.
onko se Elina tullut? Siis ei ole, koska he ovat käpyläläisiä. Aha, ja minä olen tässä. Ja käyvät yleensä aina täällä näissä näyttelyissä. Se on tosi hauskaa. Heidän keinossa ei ole semmoista joustavuutta. Täällä ei olla viillä. Siis tämä on pelikonea. Joo, se on mikä tietää. Silloin on teatteri ja sitten näyttelyitä painetaan. Meikäläinen ei ole koskaan pelannutkaan tällaista. Se oli kyllä hauskaa, kun minä kotiin joskus Lahdenpalkaan. Ne oli jatkanut vielä timpääseen ja sitten yksi Henry mies oli tämä kaveri oli jatkanut vielä kun me vaan viiteen on. Heippa! Tervetuloa! Hei! Moi! Hei! No hei! Täällä on vanha tuttu nimenomaan. Terve, hei! Ollaan täällä Sydänkin kerramaan asiaa. Tuli ja naapuri. Ja tässä on oikeastaan Niko. Ja tässä on meiltä kaikilta kukkia. Olet hyvä. Oi, kun super. Mä lähdin yksi katsomaan. Just joo. Tää on kiinni tää. No mut sit sinne taskuun. Taskuun. Niin. Oikein. Olis meidän kyllä edes kameraa kellään. No niin, mennään. Joo. Onnea näyttelylle. No kiitos. Onko se cheese nyt vai mitä? Cheese. Tässä joutuu aika pitkään sanoa. Foolia. Joo, ei se mitään. No niin, katsottiin. Terveisiä tuottaa. Mutta tietysti jos itse alkaisi omasta ulkomuistista tai duunipaikkoja, niin voi olla, että menisi vähän aikaa. Aivan. Sitten sen täytyy olla Ei sulla tullut pitkään. Ei se mahdu edes postiluksi. ihan näköisesti. Kyllä he kuulee. Kyllä siinä on jotain yhdistettävää. On siinä aika Joo, niin on. Se on eri paikka. Joo, kyllä. Missä on nyt ensimmäinen uudestaan? Tuossa on Mennään käyn sun kaveria läpi. Netissä. toinen ihmisiä. Mitä? Ja täällä on. Joo. Se olisi hyvä lyhyt matka tästä Päkkäojen. Olen kätynyt. No niin, se on. Mä otin jo kaupasta. Ai se on. Toi leipä tulee mulle normaalisti, mutta se ei ole nyt tullut. On tiennyt koko tapauksesta. Nää on No niin, mutta se vähän niin kuin näyttää. Ota kuule viiniä. Kassia ottaa pois, kun mä oon kauppana. Täällä on niin lämmin. Ei sen kannata.
paikollamme vaan. Hyvät ystävät, tervetuloa Helsingin taiteilijaseuran perinteiseen kesänäyttelyyn, joka järjestetään nyt ensimmäistä kertaa Gallerian Rantakasarmissa. Meillä on perinteisesti ollut kesänäyttelyitä myöskin Gallerian Rantakasarmissa, mutta 70-luvun alussa, kun Helsingin taiteilijaseura vietti nimenomaan täällä tässä tilassa tämän rakennuksen ensimmäistä siviilitapahtumaa, joka oli kuvataiden näyttely vuonna 1973. Helsingin taiteilijaseura täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Tämä on ollut suurta juhlan aikaa meille monellakin eri tavalla. Me olemme viettäneet sitä seuran yhden päänäyttelyn tiimoilta, oman kuvan tiimoilta sekä täällä Rantakasarmissa että Galleria Katariinassa Kaadon kadulla. Tämä on toinen meidän juhlavuoden päänäyttelyistä ja kolmas juhlavuoden päänäyttely tulee tapahtumaan syyskuussa 4. Helsingin kulttuurikeskuksessa, Vuotalossa, Stoassa, Malmitalossa ja Kanneltalossa. Ja tämän näyttelyn nimi on Kvartetti. Helsingin taiteilijaseuran kesänäyttely on perinteisesti ollut jäsenistön juhlaa. Ja niin tänäänkin. 187 taiteilijaa mukana tässä näyttelyssä. 421 teosta. Onnittelut kaikille taiteilijoille. Ja nyt kerron lyhyesti illan menoista ennen kuin luovutan puheenvuoroa eteenpäin. Eli meillä nämä avajaiset jatkuu 7 saakka tässä tilassa, jonka jälkeen jatkamme tuonne aurinkoiselle terassille, ravintola Panimon terassille, noin 4,5 metrin päähän tästä galleriasta. Ja aurinko paistaa siellä juhlavana noin 10 saakka, jolloin on syytä jo lähteä sitten kotiin päin, koska kenellekään ei suoda sitä mahdollisuutta jäädä pois lautasta. Se ei, ainakaan jos ei ole Suomen linnalla, niin se ei kannata. Minun puolestani tervetuloa hallituksen puheenjohtaja Jari Jäänström jatkaa. Olemme Taiteilijaseuran kaikkia taiteilijoita. Tämä on tosi mahtavaa. Meitä on ihan ennätysmäärä tässä kesänäyttelyssä. Olen ollut mukana hallituksessa vuodesta 2000 ja joka kesä on järjestetty kesänäyttely ja tämä on kaikkien aikojen ennätys ja tämähän sopii hirveän hyvin tähän meidän juhlavuoteen, että näin runsaasti olemme esillä. Ja näyttelyn nimi on I Love Helsinki. Tämä näyttelyn nimi keksittiin junassa, eli me olin Antti Vuorion kanssa, meidän toiminnanjohtajan kanssa tuolla Suomen Kuvataidejärjestöjen liiton syyskokouksessa ja se oli marras-joulukuun vaihteessa muistaakseni ja junamatkalla takaisin Helsinkiin sieltä Tampereelta niin istuttiin ravintolavaunussa ja mietittiin, että apua, että meidän pitäisi kyllä pian saada keksittyä teema tänne meidän kesänäyttelylle ja siinä Toijalan kohdalla molemmille oikeastaan yhtä aikaa heräsi lamppu pään päälle I Love Helsinki. Eli Toijalan takana tai Toijalan kohdalla tuli tämä nimi. Ja itse asiassa tämä meidän kvartettinäyttely, joka on sitten tämän I Love Helsinki-näyttelyn jälkeen syksyllä kulttuuritaloissa, senkin nimi syntyi
junassa, eli me oltiin Lahdessa taidelainaamo-seminaarissa ja mietittiin koko junamatka Lahdesta Helsinkiin nimeä meidän syysnäyttelylle ja nimi syntyi Pasilan jälkeen, kvartetti, eli 3 minuutissa. Ja puolestani toivotan kaikki teidät tervetulleeksi tänne kesänäyttelyyn ja nauttikaa illasta ja kesästä ja Helsingistä. Ja sitten annan puheenvuoron meidän varsinaiselle näyttelyn avaajalle, eli Stadi Friidu vuodelta 2005. Raija Tervomaa, ole hyvä. Kiitos. Mä panisin tämän mielellään tähän, että mä voin tyhmästi lukea paperista. Että tämä juttu on kirjoitettu paperille, osoittaa vain sitä, kuinka suuresti arvostan kuulijakuntaa, niin en uskalla lähteä puhumaan tuosta vaan mitä tahansa, vaan ihan oikeasti olen valmistautunut. Jotenka hyvää iltapäivää, taiteen ystävät ja kaikki te, joiden sydän sykkii Helsingille. Kun minua pyydettiin avaamaan tämä näyttely, ihmettelin jonkin aikaa, sillä luulen, etten tiedä taiteesta juuri mitään. Toisaalta mä luin kutsukirjeestä näyttelyn teeman, aloin innostua, sillä löysin monia itseäni hyvinkin lähellä olevia aiheita. Siis tätä täälläoloani sävyttää täydellinen ristiriita. Piirustuksessa 6, mutta stadilaisuudessa kenties täyskymppi. Koska pidän tämänhetkistä tilannettani tässä suurena kunniana, yritän saada tuon ristiriidan osaset loksahtamaan kohdalleen ja siten suoda itselleni oikeuden näyttelyn avaamiseen. En osaa piirtää ja kuvia katselen juuri sillä tavalla, kun ymmärtämätön katselee, että onpa kivan näköinen tai tuota en ehkä ripustaisi seinälleni tai että mitähän tuossakin kuvataan. Kuitenkin minusta on aina ollut hauska katsella kuvia, joita ovat sellaiset tehneet, jotka sen taidon osaavat. Aivan samalla tavoin, kun on nautittavaa kuunnella musiikkia, vaikkei itse osaa soittaa kuin puhelinta, ovikelloa ja jonkin verran suutaan. Kun mä olin koulutyttö ja vietin kaikki kesät sukulaisten luona maalla, jossa olin ollut pienempänä myös sotaa paossa. Äidillä oli tapana kirjoittaa minulle tämän tästä ja muistan, kuinka pyysin häntä piirtämään kirjeeseen jonkin kuvan. Äitikään ei ollut mikään mestaripiirtäjä. Ja niinpä sainkin joka kirjeen lopussa kuvan kissasta. Kissasta takapäin. Se oli semmoinen istuva kissa, korvat, pää, vartalo ja häntä. Itse en muista lapsena piirrelleeni, mutta kansakoulun piirustusnumerosta käy kyllä selville syykin siihen. Paras numero oli 7, kaunokirjoitus yleensä 6. Oppikoulun alaluokilla päätin, että näille asioille on tehtävä jotain. En muuten mikään pinko ollut, mutta varmaan kuvaamataidon lehtorilla Paul Ormiolla oli osuutensa asiassa. Taisin olla 2. tai 3. luokalla, kun aloin tehdä ylimääräisiä kuvia kotona. Kannoin nipun töitäni kuvaamataidon opettajalle ja ahkeruus palkittiin, numero nousi 8. Samoin kävi jo tunnistamattomaksi käyneen käsialani. Aloin pyyhkiä huonot sanat pois ja kirjoittaa ne uudelleen. Olisi ehkä kannattanut toimia samalla tavoin matematiikan virheellisten laskujen kanssa. Opettajakorkeakoulussa opetti Lauri Santtu. Hän antoi kaunokirjoitusviikosta arvosanaksi 10. Kuvaamataidosta ei semmoista hellinnyt, mutta pidin suosion osoituksena sitä, että sain seistä pöydällä mallina paperikori ojennettuna yläviistoon, kun kurssitoverit tekivät hiilellä luonnosta. Sen verran minussa on kuitenkin taiteenharrastajan vikaa, että olkoon kuinka nopea suitsaitsiin tahansa paikkaan, jossa on tarjolla huomattavia taidenautintoja, niin niissä on käytävä. Niinpä on ollut mahdollisuus ihailla muun muassa Pietarissa venäläisiä mestareita, ihmetellä Louvressa Mona Lisaa, että kuinka pieni se ihmeellinen taideteos salaperäisine hyllyinne onkaan.
Ja Madridin Pradossa Silvan Goya ja monen muun mestarin töitä sekä samaisessa kaupungissa Reina Sofian museossa Andy Warholin taidetta. Viime aikojen huomattavin taideelämykseni on ollut Tallinnan Kumun pääkokoelma. Jos tähän vielä lisätään kotikaupunkimme Atskit, Kiasmat ja monet pienemmät näyttelyt, olen ehkä voinut todistaa, että kyllä mä ihan kunnollinen taiteen harrastaja on, vaikken osaa minäkään juuri muuta piirtää kuin sen kissan takaa. Tämän näyttelyn teema on Helsinki. Mä oon syntynyt stadissa ja elänyt lapsuuteni ja nuoruuteni Sörkässä. Duunia tein yli 30 vuotta Myllykässä ja nykyinen hima on Itä-Helsingissä. Mä oon palauttanut muistini lokeroista slangin, mun lapsuuteni kartsujen ja pitskujen kielen, ruvennut vaamaan sitä ja skrilaan sillä erilaisia juttuja. Sen mukana on uudestaan palautunut mieleen lapsuuden mestat, kun braijattiin kavereiden kanssa, opiskeltiin kimpas elämää ja kasvettiin aikuisiksi, tai ainakin melkein. Kun mä sain tänne kutsun, lukasin hartaasti noita teosten nimiä. Niistä mä löysin monia semmosia, kun on oikeasti mulle läheisiä. En tiedä, mitä taiteilija on funtsannut, kun se on keksinyt nimen Kallion, Kolli, Kissaako vai Kundi. Mulle se toi ainakin ekaksi mieleen meidän talon kundiporukan, kun iltaisin seisoi kartsan kulmassa ja huuteli ohikulkeville kimmoille ja oli olevinaan niipuli. Linnanmäki, Litsi, oli ekojen jorojen mesta. Oli Everglaze, Hame, Patellavyö ja Balleriina tossa. Hame oli kello tai ainakin puoli. Ja se pyöri drive-in tahdissa kliffasti melkein Byysanvilta. Litsin lavalla voi rysnää deltarytmoisia, kun ne sungas suomeksi. Tulaa tullalaa, posket pullalaa. Ja tuo lakkakin kävi Litsillä. Se oli ennen kuin se oli korjauttanut klyyvarinsa. Hyvin se silti laulaa. Kauppatortsan parhaat muistot liittyy vappuun, mutta ei kuitenkaan Mantaa, vaan Schüllerin täti. Schüllerin punjas meidän rapas, ja se täti rupesi duunaan vappupukki jo heti uuden vuoden jälkeen. Me talousriidut saatiin olla niillä, että siitä kun syntyi kreppipaperu, kukkaset, ruusut ja muut. Taidaan osaa semmoisen ruusun väsään vieläkin. Vappuaattona me sitten käytiin tsiikaamassa, kun se lisäsi niitä plumstereita siellä Tortsalla. Ei siellä silloin vielä mitään hulinaa ollut. Hietsus käytiin harvoin simmaamassa, kun sinne oli snadisti pitkä matka. Mutta Hietsus oli kravari, kun tarvitsi siikaa aina jonkun hautaa ja fyraa kukkasi. Jotenkin matkat mun lapsuuden stadissa oli pitempiä kuin nykyisin. Joka paikkaan tarvitsi mennä sporalla, kahdellakin, ja siksi kai sitä yleensä pysyteltiin himan nurkilla. Himan nurkat tulikin eteen nimessä Kurvi. Se on mun lapsuuden mesta. Sinne näki meidän talon edestä ja sieltä näki melkein joka suuntaan, kun tarttikin. Pitkälle pitkin Hämäriä, Hesari ja Vaasiksen alkupäin. Kurvin kulman kautta mä dallasin skoilleen ekaksi kansikseen Hesariin tai Vaasista pitkin, myöhemmin oppariin Pegerkatuun ylös Torkelinmäelle. Kurvin kulmalla yksi laitapuolen kulkija ihmetteli mun ekoja korkotsemmoja, että voi tyttörukka, kun on tikku tikun päällä, miten säkin pysyt pystyssä. Kurvin kulmalla seisti jonossa, kun pula-aikana Eltsu Fisulafkaan oli tullut silakoita. Kurvin kulmalla oli kuvapirtti, kun käytiin levarissa. Ja Kurvin kulmalla lisasi Hentunen totuuden torneen. Kurvin kulmalla tsöpattiin Klapikaupasta himaa hellapuut ja Laitisen kenkälafkasta puupohjaiset sennat, kun kopisi niin vänkästi, kun suppas himasta 7. kerroksesta rappuset alas. Ja Kurvin kulmalta noustiin Martsun kaltsille Brajaan. Ifaatte varmaan, että Kurvin kulmit voisi tehdä vain kuin pitkä story. Mennään kuitenkin viimeiseen mestaan, kun mä haluaisin teille kaveraa. Se on toi Leipäjono Myllypurossa. Se alkoi niihin aikoihin, kun mä olin viimeisiä vuosia Myllykäsduunissa. Kun se sattui just Myllykkään tulee, en tiedä, mutta paljon se keräsi asiakkaat jo alusta asti. Messissä oli muutama muullekin tuttu entisiä oppilaiden vanhempia. Myllykästä muuten ei ole mitään pahaa kerrottavaa. Se on aina ollut mainettaan parempi. Siellä on puhtaat metskut, siellä purjaa tyytyväistä jengiä. Ja ennen muuta siellä on, tai ainakin oli, hyvä skoille. Meillä oli painotettu opetussuunnitelma, kun skidit sai valkkaa, ottaako se enempi musaa, kässää vai kuvista.
tästä tullaankin siihen kummaan juttuun, että minäkin, vaikka en itse osaa piirtää, sain muutaman vuoden opettaa painotettua kuvaamataitoa. Silloin tuli otetuksi selvää tyylisuunnista ja tekniikoista. Oli pakko. Ja se oli opettavaista, hyödyllistä ja hauskaa. Niinpä en nyt aivan tyhmänä tutustunutkaan tähän monipuoliseen näyttelyyn. Arvostan suuresti sitä, että minä Stadislangi ry:n edustajana olen saanut mahdollisuuden avata näyttelylle ja haluankin toivottaa tervetulleeksi koko avajaisvierasjoukon. Olkaa tervetulleet ja viihtykää. Bravo, bravo, bravo! Oi, kiitos. Kiitoksia Raija Tervomaa. Olkaa hyvä ja nauttikaa pöydän antamista ja 7 jälkeen meillä panimolla jatkaa myöskin musiikkia. Liike. Mä asun Osuuskunnan tiellä Pakilassa nykyisin. Mä oon nyt Pakilassa tiellä Valtilassa. Audio.
Thank you.
Se et koskaan muista, se kylki. Sittaa kurvin kukkaa, suotetaan aina vaan. Pesu enää hittaa, se kylki. Ihan tässä luontevasti on. Luontevasti vaan siinä, joo. Hyvä. Tämmöisiä kukkasia tällä kertaa. Tässä on Susanna, joka tulee maakuntaan. Ai jaa. Terve. Tervetuloa näin. Loppasin tuolta ulkoa tähän. Joo. No niin. Mitäs, onks jo jännitys päällään? Oo. Mites koipi? Se on puoli melkein tapahtunut. No niin, hyvä. Nyt vaan liikutat sitä. Joo, just. Tunti tai pari tuntia päivässä on kävellä. Ainoa kerta, Mä ajattelin, että sillä ei saa kävellä. Niin, ehkä luulisi, että tulee paljon kipeämmäksi. se on, kato, kun se ei saa liikuntaa, niin kato, se tuppautuu sinne, kato kaikki ja jumittuu kaikki verenkierrot. Joo. Tässä on mun sisko täällä. Joo, hei. Tää on mun hovikuva. Ai joo, okei. Selvä. Hienoa homma. Saas nähdä nyt se kuuluu taas kylmää. No, ensi viikolla tulee jääpuintoja, ei siinä mitään. Duuni vielä. Tänään? Kesällä. Kyllä mä siis töin huomenna. Joka päivä. Joo, muitas. Mä oon tehnyt vähän lyhyempiä päiviä. Joo. Semmoista, että ei tässä mitään. Tänäkin tää kesä saa mennä näin. Niin. Ja sitten saa kaikki toisiin. Toivottavasti. Tavoitteen. Että niin täällä. Miltä siellä nyt tuntuu asua? Joo.
oltiin menossa tonne alas. No niin, sinne ollaan menossa alas. Siellä on jatko. Jatko. Ja tää on niinku... Tää on niinku tämmönen virallinen. Niin, semmonen tervetuloa. Joo. Sulla on marjakultakin tuossa valmiina. Käy tommosella. Joku avaa. Se on kukka. Joku ulkomaan elämä. Niin. Joo. Siinä on varmaan se kanssa, että sitä tilkistystä. Katos tuolla. Ai se on tuolla. Joo, katos pakkakin. Menee mukana kaikki. Eikä tässä ole kovaa. Kato, kun tuossa on tätä paperia, niin laitat toi ja sitten ympäröissä tuolla paperilla ja sitten laitat vettä siihen ja se pysyy pystyssä. Kauan pitää kiinnittää. Eikö se lähde virkissä? Kato viimeistä. Jos se viitti se on. Joo, se on näin pitkä puoli. Tää on sitä ei. Ei Mä pidän helpoa. Ei se pysty. Mennään nyt katsomaan, mitä täällä on. Pitääkö tää lippu olla? Ei. Ei. Aha, ei. Vaan katsotaan. Ai mitäs? Nämä ei. Tämmönen. Niin kuin kuva. Ai olet nyt siellä? Ei. Mä taiteilija. Joo. Ja käydään vielä alhaalla katsomassa. Minikirja. Tähän voi laittaa. Joo. Sä laitat, totta kai sä laitat siihen, kun minäkin laitan. Ei olis näistä. Minä sitten sun sukunimi. Oli juuri tänne. Ja sit se, mikä mun mielestä se on aika silmämistä, no sit se on ihan tosi valtava. Joo. Ihan älyttä. Joo. Kyllä nääkin oli pieni. Täti siellä, niin mies. 1500. Siis se on niin valtavaa. Suku. Se on semmoinen määrä ja sitten se on semmoinen määrä ihmisiä, laittamassa seinään. Mut sitä ideaa mä en oikein ymmärrä enkä tajua. Sitten se otetaan heti pois, kun se on myyty. Niin joo. Miksei se saa olla siellä? Niin. Se on. Joo, mä oon pitänyt kysyä sitä. Joo. No niin, morjens. Tervetuloa. Ai joo. Joko se Tuula? Tuula on joo. Odotas nyt. Sitäkin me on. Mä en osannut yhdistää päästä, vaikka toi Tuulakin sanoi, että se on joku tyttärä. Mun täytyy käydä yksi asiakas käy soittamassa, niin tulee ja mä tuun sitten tähän takaisin päivästämään. Joo, sitten. Joo. Ja sitten, eikö tää on täällä ylhäällä? Okei, sit se on
Sano, että paljon hän on kuullut, että miellyttävä tavata. No sitten Riita tulee vielä käsittelyyn. Niin, aivan, jutellaan niin. Sì, questi per noi sono quella mostra. Sì, poi ci sono sempre un'altra sopra di un'altra persona là sulla scala, c'è un'altra mostra, un'altra persona. No, di un'altra persona, questa è la mia mostra. Questo allegro, Tosi päivä se päivä. Joo, mulla on myös ihan siellä niin kuin mä en ole viime vuosina paljon grafiikkaa, mutta on se Rummusoololla. Että vaan se teoria voi aloittaa. Se on tosi kiva, kun on meillä. On mitään lämmintä sitten. Joo, niin on. Niin senkin takia se on kiva, että kun me yhdessä mennään siinä kukkuun. Joo. Ihan suomalainen. Mä teinkin sitten seuraavalla viikolla. Joo. Hän ymmärtää suomea. Puhutaan italialaisesti hyvä, mutta pitäisi hänen vanhempansa. Ne oli meillä syömässä. Sintiltä lämpimät terveiset. Hän on ollut kesäpaikassa, hän soitti, että olet me käynyt heillä tarkistamassa tiloja, kun se on ennen. Mutta mä sanoin, että mä oon tulossa terveisiä. Elä helteillä pitelee siellä päin. Missä päin heijasta vaikka Lapilla. Sulla ei ollut omaa vieraskirjaa. Mä muistan, että oliko nyt puhetta. Ei tarvitse. Sulla alhaalta ensiksi terve. Moi. Se on vaimoni. No niin, terve. No niin. Tämä on sulle rakas paikka tämmöinen. Nyt se joo, tuolla naiset jo puhuu, että nyt silloin tällainen kausi menee. Joo. Että se on kaikki pullot kerännyt. Kirpputori. Mitäs nää? Se on sulla uusi kirja. Joo. Mä oon käynyt usein tässä katsomassa tätä. Tässähän vaihtuu aina sitten. Joo, kävelen kuukaudessa. Juu. Tää on nyt heinäkuun. No, tää on koko heinäkuun. Niin ja alhaallahan sulla on lisää. Joo, sinne täytyy mennä katsoa Juu, me käytiin jo siellä. Juu, käytiin. Me oltiin siellä. Nähtiin, siellä oli se perähuone. Perähuoneessa me nähtiin, joo. Joo, veljet. Ei, se on vaan nauraa. Se oli ihan kiva. Aha, no. Joo. Leo.
Mä kirjoitin sinne muutamista kirjoitetaan tänne. Ei, älkää lähtekö mukaan. Ei ole se on vaan se on täysin. Niin. Ne on siis silleen 8 Kyllähän siinä jo nimi on töissä. No niin, kyllä. No hyvin on tullut vaikka. Se voi ollakin hyvä, kun on loma-aika. Niin se joo. tehtiin. Jos on lomalla ei aina. Siellä on paljon. Pannaan siihen toiseen kirjaan. Joo. Ilmeisesti tähän on laitettu. Mä laitan Tämä oli ja sitten hänenkin vanhempansa on siinä ja Sitten tässä nämä mäkiviset tuossa. Se on 5 työtä. Niin joo, ja ne on kaikki muutenkin. Mitä tyyliä tää nyt oli sitten? Öljy. Joo, tervetuloa. Kiitoksia ja paljon onnea. Kiitos, kiitos. Joo. Joo. Niin, joo. Niin, valitettavasti melkein kaikki muistaa vaan graafikkareita. Niin, et sä mua muista graafikkoja. Mä en tee monta vuotta jutuista. No katso, silloin kun me tutustuttiin, niin se on semmoinen pöydästä. Niin joo. 10. Joku alkaa yhden. Katso niin, katso. No, me kokonaan. Ei siellä. Moi, hyvää matkaa. Terveisiä. Kerran. Ai, mutta kyllä täyttöinen pötkä vielä maistaa. Hyvä makuinen pötkä. Takaisin palasin vielä. Se maistaa, kun sä sieltä kehuit. Joo, maistaa. Se on Mädälkin puolella, kun tämä on kasvusuojelma. Asun. Nyt huomasin, että tämä on päässyt jotakin aikaisen suuntaan. Tähän oli yleisesti ihan viiveellä, kun siellä heilattiin se vesi. Ai se, joo. Se heilattiin. No ei mä ollut Joo, siellä oli. Tässä ei ole sitä. Ei ole sitä työtä, joo. Joo, mutta se oli iso. Se oli näin iso. Joo, se oli tämän vähän hengen. Tuolla kaapelitehtaalla oli nämä. No kiitos, joo, hyvä. Noin. Joo. Aha, siellä mä en ehtinyt silloin käynyt. Joo, mä en käynyt kun ne oli. Miten se näyttää? Onko sulla vielä se asunto siellä? Niin, kyllä näyttänyt menee. Niin, mutta nyt kumminkin. No, hyvin. 2 veistosta meni. No niin. Joo, mutta jotain 60 kappaletta. Sitten mä olin ihan tyytyväinen. Joo, sitä mä nyt lähinnä olen näinkin, että siitä saa. Täytyisi kaikki toivottavasti.